kuullaan vähän muutosjohtamisesta ja meillä on täällä Elonen kehityspäällikkö Jari Torppa. Tervetuloa tänne lavalle. Kiitos, kiitos. Ja hei, yhden kysymyksen haluan sulta kysyä, että miten sä alun perin kiinnostuit salkunhallinnasta? No, mä olen ollut projektitoiminnan kanssa tekemissä oikeastaan koko työurani ajan ja niin kuin IT-asiat niin kuin aika pitkälti menee projektitoimitusten kautta ja ensin ollut tekemisissä asiakaspuolella toimituksissa ja sitten tai toimittajan puolella toimituksissa ja sitten asiakkaan puolella hankkimassa projekteja ja siitä tavallaan niin kuin luonnollinen on tullut sitten, että kun on paljon projekteja, niin sitten niitä pitää jotenkin hallita sitten niin kuin kokonaisuutena ja kehittämisen kanssa, kun on ollut tekemisissä, niin sitten se on tavallaan tullut sieltä. No, mitkä on ollut sellaiset kaikkein tärkeimmät edut, mitä Thinking Portfolio on tuonut? No, kyllä meille niin kuin tämä on tuonut semmoista tekemisen määrämuotoisuutta, läpinäkyvyyttä siihen, mitä tehdään, ja kyllä se on helpottanut työtä, et vähentänyt sellaista Excelien kanssa puljausta ja PowerPointien kanssa puljausta, että kyllä se Excelit on niin old season. Joo, mutta niitäkin tarvitaan, ei niistä ihan kokonaan pääse eroon, kyllä. Jees, ole hyvä. Kiitos. Jees, hieno juttu, kiva olla täällä. Musiikkitalo on hieno paikka ja tuota, aihepiiri on kiinnostava. Mutta sali on vähän tällainen makea paikka, mutta täällä on nyt vähän silleen, niin kun ei pääse mihinkään piiloon. Mutenköhän mä selviä tästä, toivottavasti. Hieno otsikko siitä, että miten niin kuin tässä resurssisuunnittelusta, läpinäkyvyydestä, salkunhallinnasta saataisiin voimaa muutosjohtamusta. Kaikkien meidän organisaatiot varmasti niin kuin on tietynlaisessa muutoksessa. Ja meille on ainakin ollut paljon hyötyä tästä niin kuin Thinking Portfoliosta. Vaikkakin ollaan nyt oltu vasta aika vähän aikaa sen kanssa tekemisissä, että tuosta tämän vuoden alusta. Mun esityksessä on, monet aina kiinnostuu, että me ollaan jokainen vähän erilaisia persoonia, niin ihmiset ovat niin kuin, kokoavat asioita ja konseptien kautta, ja toiset niin kuin kiinnostuu eri ja ymmärtää asiat eri tavalla, niin tässä on oikein niin kuin sisällysluettelo, että mitä aiheita mä tuun käsittelemään, eli niin kuin elo lyhyesti. Sitten miten meillä tehdään salkunhallintaa, miten tämä salkunhallinnan käsite ja mitä se toimintatapana meillä tarkoittaa. Ja oikeastaan siinä niin kuin aika pitkälti nivoutuu nyt tämän Thinking Portfolion ympärille, että melkein kaikki nämä asiat tullaan niin kuin pyöritetään tässä Thinking Portfoliossa. Sitten tästä vähän salkunhallinnan matkasta, että miten me on otettu Thinking Portfolio käyttöön, mitkä oli alkuperäiset tavoitteet ja miten se käyttöönotto meni. Ja mikä se lähtötilanne oli alun perin, kun lähdettiin tähän asiaan. Sitten vähän tästä jalkauttamisesta. Täällä on ollut muissakin puheenvuoroissa kysymyksiä siitä, että no miten te sitten jalkautitte tämän käyttöön. Niin, kokemuksia siitä. En tiedä, onko parhaita käytäntöjä kauheasti jaettavaksi, mutta ainakin meille on onnistunut tietyllä tavalla tosi hyvin ja sopinut meidän organisaatio, että ollaan onnistuttu kyllä tuossa. Ja sitten vähän tulevaisuuden näkymistä, näistä hyödyistä tulikin tuossa vähän jo sivuttua, mutta et hyödyistä tulevaisuuden näkymistä, mitä me tehdään niin kuin tämän osalta jatkossa, mihin me mitä kehitetään jatkossa. Elosta on pyörinyt täällä semmoinen videokin tuolla ja tässäkin on pyörinyt. Se löytyy YouTubesta, en aio sitä näyttää enää tässä uudestaan, mutta työeläkeyhtiö, joka hoitaa lakisääteistä työeläkevakuuttamista. Meillä on 3 isoa yhtiötä Suomessa tässä yksityisellä puolella ja 4 vähän pienempi ja julkiselta puolta löytyy 1, mutta me ollaan semmoinen 25% markkinaosuudella toimiva yritys tai organisaatio, joka on asiakkaiden omistama ja meidän toimintahenki löytyy tuollaiseen taloon, eli me puhutaan Elotalosta, löytyy Tapiolasta ja siellä oikeastaan se koko meidän toiminnan ydin on niin kuin yhdessä paikassa. Noin 500 työntekijää kaiken kaikkiaan ja okei, jonkun verran on maakunnissakin niin kuin ihmisiä. Sen verran historiasta, että 2014 alusta Elo on perustettu fuusion kautta ja sillä tavalla me ollaan lähdetty siihen, että silloin on rakennettu uudet prosessit, organisaatio ja siitä lähtien
minäkin olen ollut niin kuin Elon palkkalistoilla, eli ihan alusta lähtien. Eli mun rooli on, mä vedän Elossa, ja siitä lähtien 2014 alusta olen vetänyt projektitoimistoa. Se sijoittuu tietohallintoon meillä. Ja silloin alkuvaiheessa laitettiin ensin projektitoiminnan mallit, kaikki roolit, vastuut, prosessit kuntoon. Ja sitä harjoiteltiin sitten reilu pari vuotta, pyöriteltiin. Ja Esa kävi aina vähän säännöllisesti mun kanssa juttelemassa, että no miten olisi tämmöinen vähän apuvälinettä tähän näin, tähän hommaan. Ei, että kyllä me nyt näiden PowerPointien, Excelien kanssa vielä tullaan toimeen, että pitää nyt saada tämä prosessi toimimaan hyvin. Kunnes sitten tuossa viime vuonna, reilu vuosi sitten, nyt sitten jotenkin tuntui, että nyt on aika, että nyt tämä pitää saada eteenpäin, että nyt me ollaan niin kuin siinä pisteessä. No, mitä me nyt sitten tässä niin kuin on pyritty tähän yhteen kuvaan tiivistämään aika paljon sitä, että mitä se salkunhallinta meillä Elossa on ja mitä kaikkea me tehdään. Tuolla yläkulmassa on tuollainen pompula, se on meidän strategiakompassi. Meidän strategia ohjaa tietysti kaikkea tekemistä ja kehittämistä, ja sieltä tulee ne suuntaviivat myös niin kuin tuleville vuosille. Me tehdään kaksi kertaa vuodessa tai katselmoidaan kaksi kertaa vuodessa kevyemmin keväällä ja niin kuin tälleen vähän raskaammin näin syksyllä meidän niin kuin projektiideoita. Rakennetaan tällainen ideasalkku, joka on 3 vuoden tulevan vuoden aikajänteelle. Sitä ei nyt tehdä täällä Thinking Portfolion tuolla niin kuin ideasalkku-toiminnallisuudella, vaan se on ihan projektiaihioita, ihan samanlaisia projektiaihioita kuin mitä Thinking Portfoliossa on meillä muutenkin. Se on vaan niin kuin ensimmäinen vaihe siitä projektin vaiheesta. Tänä syksynä me ollaan nyt tehty ekan kerran pyöräytetty tämä koko niin sanottu ideasalkkuprosessi tuolla Elossa, ja sieltä meidän salkusta löytyy nyt semmoinen reilut tai vajaa 100 ideaa nyt tuleville vuosille. Nämä ideat kytketään niihin strategian tavoitteisiin, strategian painopistealueisiin. Sitten siellä tehdään priorisointi, meillä on tietyt priorisointiluokittelut tehty, että no minkä kokoisia, että pystytään niitä projekteja priorisoimaan. Siellä on liittymät riippuvuudet mahdollisiin aikatauluihin, lakimuutoksiin, asioita liittyvät riippuvuudet esimerkiksi. Mihin liiketoimintaprosesseihin ne liittyy nämä ideat, ja tietysti niin kuin kustannusarviot sille, että minkä koko luokan asioista on kysymys. Sitten kun sieltä idea-osiosta tullaan vähän alaspäin, niin päädytään tähän niin kuin salkunhallinnan näkökulmaan. Meillä on sellainen niin kuin ICT-asioiden tai tietohallinnon johtoryhmä, joka katsoo, tekee päätökset koko talon tasolla niin kuin ICT-asioihin liittyvistä asioista, ja siellä on niin kuin aika kattavasti johtoryhmätason ihmiset ja sitten liiketoimintojen kehitysjohtajat paikalla. Se tekee päätökset projektien käynnistämisestä, ja sinne tehdään kuukausittain tämmöinen salkkuraportti, joka koostuu pääosin sitten meneillään olevien projektien liikennevaloista ja lyhyestä tilannekatsauksista. Tämä samainen konklaavi myös hoitaa, niin kuin tavallaan tekee ehdotukset sitten tuosta ideasalkusta, eli siellä tehdään se priorisoinnin niin kuin jäsennys siitä, että mitä sinne otetaan niin kuin, ja mitkä, niin kuin, tai mitä lähdetään työstämään eteenpäin. Sitten niin kuin salkunhallintaan tosiaan kerran kuukaudessa raportoidaan sitä tilannetta. Mutta sitten kun sieltä mennään taas bullettia alaspäin, niin sitten tullaan siihen niinku projektihallintaosuuteen. Eli siinä me työstetään, niinku, että projektipäälliköt ja ohjausryhmätyöskentely molemmat on tuolla Thinking Portfolion sisällä. Ja projektipäälliköt luonnollisesti kaikki suunnitelmat,
resurssisuunnittelu, ei niin kuin tavallaan kaikki projekti governance-tyyppiset asiat, ohjausryhmä, pöytäkirjat, muistiot pyöritetään sieltä Thinking Portfolion kautta. Mutta sitten kun mennään niin kuin tavallaan projektiryhmä tai projektitiimitasolle, niin semmoiset tehtävät on sieltä niin kuin sit meillä hoidetaan muualla. Eli ne on jossain Jirassa pääsääntöisesti tai muissa välineissä. Eli noi kaikki asiat. Ei tuonne päin, vaan hoidetaan sitten nämä asiat, oikeastaan kaikki tässä hoidetaan siellä Thinking Portfolion sisällä. Ja sitten kun mennään sinne vähän alemmalle tasolle, niin sitten semmoinen tehtävien hallinta, projektitiimiläiset ei oikeastaan käytä Thinking Portfoliota ollenkaan. Se, mihin laajuuteen tämä myös liittyy, niin tuolla on tuollainen ICT-projektit. ICT-projektit on meillä niin kuin kaikkein isoin kokonaisuus tekemisestä. Ja sen takia niin kuin projektitoimistokin sijaitsee niin kuin tietohallinnossa. Mutta toki meillä on muutakin. Meillä on puhtaasti liiketoiminnan projekteja, liiketoiminnan kehitysprojekteja. Myös ne asiat on täällä Thinking Portfoliossa. Niissä noudatetaan samanlaista projektimallia, mutta se niin kuin hallinnollinen rakenne tai niin kuin raportoinnillinen rakenne on hivenen eri, eli ne ei raportoi tähän salkkuun, vaan ne raportoi sitten niin kuin liiketoiminnan johtoryhmille. Kärkiteemat on meillä tämmöisiä strategiasta tulevia niin kuin kärkihankkeita, ja sinne ne on niin kuin hankkeita, joihin joko liiketoimintaprojekteja tai ICT-projekteja on niin kuin nivottu yhteen, että se on vähän semmoinen sateenvarjo, ja sitten tämmöinen kehityksen resurssisuunnittelu. Eli kun tehdään projekteja, on projektitiimiläiset ja sitten projektit suunnittelee niiden resurssit, mitä tarvitaan, minkäkinlaisia resursseja lähitulevaisuudessa. Meillä perspektiivinä on semmoinen 3 kuukautta eteenpäin. Niin sen lisäksi meillä on jatkuvaa kehittämistä ja tosiaan noita liiketoimintaprojektien kehittämistä. Me pyritään, tätä on nyt yhden liiketoimintayksikön tai vähän toisenkin kanssa päästy pilotoimaan, että miten me saadaan kokonaisnäkymä siihen niin kuin resurssitarpeeseen ja käyttö esille mahdolliset pullonkaulat siitä, että onko tiettyjä osaamisia, niin kuin onko niitä resurssoitu tavallaan niin kuin liikaa, että onko meillä riittävästi porukkaa tekemään näitä asioita. Ja sen takia tuossa pitää niin kuin tavallaan saada riittävän kattava asia. Kaikki tämä pyörii siellä Thinking Portfoliossa. Sitten vähän tuollaisena täkynä ja heitin tähän slaidille tuon GDPR-asia. Se on niin kuin varmaan monia kiinnostava. Mulla on erillinen slaidi sitten vähän tuossa myöhemmin. Niin, että me tehdään osana projekteja, tarkastellaan myös tätä DPA, niin kuin Data Protection Impact Analyze, jotakin tällaista. Privacy. Kerron siitä hetken päästä vähän lisää. Mistä me lähdettiin liikkeelle? Elo tosiaan perustettiin 2014. Tehtiin tosi hieno projektimalli silloin. Ihan mahtava. Oli vaiheita ja päätöksentekopisteitä ja hyvät ohjeet ja tuolla on checklistat ja mitä pitää missäkin vaiheessa tehdä. Mutta tätä kun hetken aikaa katsoo, niin ymmärtää sen, että ei tämä ehkä kauhean ketterää ole sitten kuitenkaan. Kyllä kun joka vaiheen tekee ja täyttää ja kaikki checklistat tekee ja täyttää, niin kyllä siinä voidaan projektipäällikölläkin joku assistentti sitten hommata. Mutta me oltiin tosi tyytyväisiä siihen, että se vaati aika paljon työtä, että me päästiin niin kuin uudessa organisaatiossa niin kuin samalle lähtöviivalle. Että kaikki oli samaa mieltä, että no mitä missäkin vaiheessa pitää tehdä. Että se oli tosi tärkeä työ toteuttaa. Mutta sitten se salkkuraportointihan oli vähän tällaista painajaista. Tämä on ote meidän Excel-salkkuraportista silloin. Me oltiin tähän muotoon tosi tyytyväisiä.
että siellä on liikennevalot ja siellä on kustannuksia, toteumia, ennusteita, yleistilannetta, mihin liiketoimintaprosessiin se linkittyy ja sitten, että missä toteumaprosentteja, tavoiteprosentteja ja valmiusastetta ja muuta. Mutta tosi hyvä, mutta vaatii aina semmoista vähän niin kuin käsin tekemistä kyllä ja Excelien ja PowerPointien pyörittämistä sitten, että projektit toimitti, tilanneraportit projektitoimistolle ja sitten siellä niin kuin pyöriteltiin tämä kasa, jotta saatiin taas tuot asia eteenpäin. No, jotain sit piti tällekin asialle tehdä ja sitten reilu vuosi sitten lähdettiin miettimään, että no mites tämä, että no tätä Thinking Portfoliosta on nyt on paljon kuultu ja siitä on kuullut hyvää ja tiedettiin, että on paljon tuossa finanssialan asiakkaita, jotka muun muassa sitä käyttää ja käytiinkin sitten siinä meidän naapurissa vähän toisella finanssialan toimijalla tutustumassa ja kyselemässä, että no mites ja mites te käytätte ja mitä näkemyksiä tuohon on ja sitten päädyttiin tähän, että kyllä se meillekin on oikein hyvä järjestelmä, että otetaan se meille käyttöön ja yksi ehkä siinä oli myös semmoinen niin kuin aika ratkaiseva tekijä oli se, että se käyttöönotto tuntui niin tavallaan helpolta, että siinä se ei vaadi niin kuin välttämättä ihan hirveästi ja mikä pitää kyllä ihan oikeasti paikkansa. Me oltiin tämä päätös tehty, niin oikeastaan tämä meidän käyttöönottoprojekti käynnistettiin lokakuun lopulla. Meillä taisi olla eka työpaja. Meillä oli kolme koko päivän työpajaa kaiken kaikkiaan ja mentiin ihan tällä niin kuin Thinking Portfolion perusmallilla, että määriteltiin niissä työpajoissa ne meidän sisältötavoitteet ja mitä me halutaan. No, me oltiin tehty taustatyötä jo niin kuin aikaisemmin, että meillä oli toimivat prosessit, niin se oli tavallaan helppo. Me ei muutettu kovin paljon niitä. Eli lähdettiin, niin kuin, että no, nämä meillä on. Mutta sitten kyllä me todettiin, että no, se äsken näyttämäni kuva niin ei ole ollutkaan ehkä kauhean järkevä tuoda tänne, niin sitten me karsittiin vähän tätä projektigeittejä ja vaiheita, ja jotta me saatiin sen niinku riittävän ylätasolle ja jotta se olisi niinku kaikenlaisiin projekteihin niinku sopiva, niin tehtiin sitten vähän karsintaa tuossa. Tehtiin määrittelyitä. Meillä oli työpajoissa mukana sellaiset niinku projektipäälliköt, jotka oli tunnistettu, että he on hyvin avainhenkilöitä, tekee paljon projekteja ja niinku merkittäviä isoja projekteja. Ja sitten koko projektitoimisto oli siellä mukana. Ja sitten kontrolleripuolilta oli kans mukana ja jonkun verran parissa oli myös liiketoimintaprojektien edustajia mukana. Ja se, että meillä oli niin kuin hyvä porukka siinä tai osaavia ihmisiä, jotka tiesi juuri mitä he haluavat ja mitä he tarvitsevat, niin oli tavallaan helppo sitten niin kuin tehdä se määrittely niiden työpajojen kautta. Eli kun lokakuun lopulla lähdettiin, niin sitten meillä oli pilottiversio tuupattu kasaan jo ennen joulua, varmaan siinä niin kuin joulukuun alussa. Ja pilotointi toteutettiin siten, että meidän käynnissä olevat projektit tuupattiin kaikki sinne salkkuun. Ja mikäli oikein muistan, niin ne projektipäälliköt joutu itsenne sinne viemään, niin samalla ne sitten oppii vähän niin kuin käyttämään myös järjestelmää, mutta et hyvä puoli oli se, että he olivat myös olleet jonkun verran mukana niissä työpajoissa. Joulukuu sitten pyöriteltiin sitä, että no onko täällä nyt kaikki asiat ja mitä täältä saa ulos ja miten nämä projektit menee ja validointia ja jatkettiin sitä vielä vähän vuodenvaihteen yli, mikä oli meille semmoinen niin kuin hyvä aikataulu myös, kun meillä aika moni projekti sattumoisin päättyy vuodenvaihteessa ja alkuvuodesta alkaa taas uusia, niin sitten siinä oli vähän semmoinen taitekohtakin, että no ne, jotka oli menossa niin kuin pidemmälle, ne kaikki vietiin tonne ja sitten jotka oli just päättymässä, niin ne hoidettiin vanhalla mallilla pois päiväjärjestyksestä.
tammikuussa sitten päätettiin, että no tällä mennään eteenpäin ja jatketaan kehittämistä sen mukaan, mitä kommentteja ja toiveita tulee. Me pidettiin tammikuussa semmoinen varmaan puolen päivän käyttäjäkoulutus ja kohderyhmänä siinä oli sitten nämä niin kuin projektipäälliköt ja sitten ohjausryhmän jäsenet. Ja sen lisäksi meillä ei oikeastaan kummempaa koulutusta ole Thinking Portfolioon pidetty, että sitten meillä on projektitoimisto tarjoaa projektipäälliköille vähän tällaista kummitoimintaa, eli että sitten niin kuin jeesataan projektipäällikköjä suoraan face-to-face asioissa aina kun tarvetta on. Muutamia erikoisuuksia meidän täällä on vaan tämä, että totta kai niin kuin hyötynä meillä nyt sitten tässä käyttöönotossa oli se, että me saadaan läpinäkyvyyttä tänne. Päätettiin jo heti alkuvaiheessa, että kaikki elolaiset pääsee katsomaan kaikki asiat. Eli siellä ei ole mitään sellaista, että mitä ei kukaan, niin kuin, että kaikki elolaiset 500 henkeä pääsee Thinking Portfolioon automaattisesti ja he pääsee näkemään ihan kaiken, mitä siellä on. Mutta tosiaan se aktiivinen käyttäjäkunta on aika paljon pienempi, koska se menee vaan oikeastaan siitä, jotka tekee päivityksiä ja sisältöä sinne, niin on sitä sitten projektipäällikkötasoa oikeastaan. Tämä meillä oli logiikkana aikaisemminkin, mutta tästä käytiin jonkun verran jumppausta sitten myös niin kuin Thinking Portfolion kanssa niissä työpajoissa, että et meitä ei oikeastaan kiinnosta, tämä oikeastaan sama liikennevalokuva periaatteessa, se vanhempi versio, mikä meillä on käytössä, mutta meitä ei oikeastaan kiinnosta se, että mitä on tapahtunut projektissa edellisen raportoinnin ja tämän hetken välillä. Et sillä ei ole niinku oikeastaan mitään merkitystä, vaan me halutaan tietää, että mikä se nykytila on aina ja mikä on ennuste tulevaisuuteen. Me katsotaan sinne eteenpäin, että mikä on tämän hetken tilanne ja miltä se näyttää seuraavaan raportointijaksoon tai projektin päättymiseen. Et historia on sitten peräpeiliin katsomista. No. Jalkauttamisesta mä kerroinkin jo hieman, että me pidettiin koulutusta kohdennetulle porukalle. Saatiin alun perin jo mukaan työpajoihin ne avainhenkilöt. Ennen kuin koko projekti aloitettiin, niin se päätös, kuten meidän kaikkien käynnistyvien projektien osalta, kävi siellä ICT-johtoryhmässä ja siellä kun näiden suurin osa projektien omistajista on siellä ja heille myytiin tämä juttu, niin sitten tavallaan saatiin siitä myös niin kuin mandaatti asiaa viedä eteenpäin. Ja aika useat ne projektin omistajat on myös niitä ohjausryhmien puheenjohtajia, niin tavallaan he olivat sitoutuneita myös sitten ottamaan niissä projekteissansa sen käyttöön. Projektipäälliköille meillä on tosiaan nimettyjä tukihenkilöitä sieltä projektitoimistosta. Ja avaimena hyödyt niin tarkoittaa sitä, että projektipäälliköt aikaisemmin, kun he joutuvat tekemään niitä Exceleitä ja PowerPointteja ja raportoimaan salkkuun ja raportoimaan niin kuin ohjausryhmälle, niin kyllä ne ollaan aika helpottuneita sitten, kun että ei vitsi, että on tosi hienoa, että täältä tulee kaikki. Ei tarvitse tehdä projektisuunnitelmaakaan, kun vaan täyttää kaikki tänne, niin syntyy projektisuunnitelma, edistymisraportit syntyy sieltä. Ja loppuraporttejakin on päästy jo tekemään, että sitten kun siellä on päätöslogilla asiat kirjattuna, niin ei tarvitse myöhemmin miettiä, että no milloin niitä tuli tehtyä ja miten niitä tuli tehtyä ja niin päin pois. Projektin tehtävälistaa Esa näytti tuossa omassa esityksessään, siihen oli tullut uusia toiminnallisuuksia, niin siitä voisi niin meidän osalta sanoa, että ihan sama logiikka kuin muutenkin tässä meidän Thinking Portfolio käytössä, niin siellä me ei viedä projektien tehtäviä, niin kuin projektiryhmän tehtävätason tehtäviä sinne, vaan siellä on lähinnä niin ohjausryhmätason tehtävät, että jos ohjausryhmällä on jotain päätösasioita, tai ketterissä projekteissa, jotka myös on täällä, niin siellä voi olla, että niissä tehtävissä on sprintit tai jotain muuta, mitä ohjausryhmän on niin kuin jotain hyvä tietää tai tehdä päätöksiä.
Sitten tästä mä lupasin vähän näyttää, eli hyötyinä, tai me on tehty tähän Thinking Portfolion tämmöinen ihan oma tietosuojavälilehti, ja sen tarkoitus on, että kun projekteissa käsitellään aika usein henkilötietoja, joko projektin aikana tai projektin tulos käsittelee henkilötietoja, eli se projektin lopputuloksella käsitellään henkilötietoja, ja kun tällaista tapahtuu, niin niiden henkilötietojen käsittelystä pitäisi tehdä tämmöinen impact analysis tai assessment. Ja me ollaan nyt sitten tehty tähän Thinking Portfolioon tämä rakennelma, että minkälaisia henkilötietoryhmiä siinä tähän mahdollisesti liittyy, eli nämä on sitten elossa tunnistetut henkilötietoryhmät, ja käsitelläänkö projektin aikana vai lopputuloksella tähän henkilötietoryhmään liittyviä asioita, syntyykö mahdollisesti uusia henkilötietoja, ja silloin tätä DPA-vaikutusarviointia pitäisi niin kuin siitä tehdään tällainen aikataulu, että missä vaiheessa se tarkistetaan, että tuleeko muutoksia henkilötietojen käsittelyyn tai hallinnointiin tai muuhun, ja onko se ok vai ei. Ja nämä asiat sitten pystyy meidän governance-puoli sitten katsomaan raportilta taas, että no mites näissä projekteissa asiat menee. Sen lisäksi meillä on, tuossa on niin kuin vuosisuunnitteluasiaa, eli liiketoimintojen tällaiset niin kuin isommat kokonaisuudet, jotka ei ole projekteja, mutta on vuosisuunnittelu, toiminnan suunnitteluasiaa, niin niitä on parin yksikön kanssa jo tämä vuosi pyöritelty siellä Thinking Portfoliossa. Ja siihen liittyy oikeastaan tämä, nämä menee yhden sateenvarjon alle sinällään, että tuo resurssisuunnittelu, eli mitä resursseja, avainresursseja kehittämiseen liittyen, että minkälaisia asioita heiltä tulee sinne liiketoimintaan, minkälaisia mahdollisesti muuhun kehittämiseen, minkälaiset niin kuin projekti, ICT-projekteihin, että me saadaan niin kuin niiden henkilöiden se kokonaisresurssi, kiinnitys ja suunnittelu yhteen paikkaan, niin toi on se tavoite siinä. No mitäs me opittiin? Että kyllä tämä niinku läpinäkyvyys on ollut jees. Meidän on päästy niinku entistä ketterämpään niinku projektimalliin, mutta toisaalta myös niinku määrämuotoisempaan toimintatapaan, että ne dokumentit on yhdessä paikassa, projektihallinnolliset asiat ja logit säilyy niinku siellä samassa paikassa. Ei tarvitse niinku miettiä, että missäs mikäkin on. Sidosryhmät totta kai pitää olla alusta lähtien mukana, tunnistettava ne, että no ketä tämä koskee, kuka saa tästä suurimman hyödyn ja miksi tätä tehdään. Me ei tehty kaikkea valmiiksi silloin tammikuun launchiin. Ehkä MVP on tämmöinen ehkä turhan trendimäinen niin kuin sana tähän liittyen, mutta että meillä oli niin kuin hyvä setti siitä, että mitä tämä on. Mutta esimerkiksi raportointia me ei katsottu oikeastaan ollenkaan, koska raportointi oli hankala, kun ei ollut juuri kauheasti dataa siellä. Et nyt vasta kun me on kevään aikana saatu projekteista oikeasti dataa, niin on pystytty katsoa, että no mitäs raportointia salkkunäkökulmassa tehdään. Ja projektit käyttää aika paljon niitä dokumentteja suoraan, niitä pohjia ja niin kuin sieltä, että nehän ei kauheasti käytä sitä raportointitoiminnallisuutta. Mutta sitä on nyt työstetty tuon jälkeen. Kyllä työpajoissa tuli ilmi, että näkökulmia on yhtä paljon kuin varmaan projektipäälliköitäkin, mutta se on vaan rikkaus. Ja siinäkin olennaista on, että niinku tehdään niitä olennaisia asioita. Et toiveitahan on varmaan niinku jokaisella omaan suuntaan, mutta sitten täytyy nähdä se iso kuva sieltä, että no mitkä on nyt niinku relevanttia. Ja meidän muutosmatkalla tämä niinku Thinking Portfolio on ainakin auttanut siinä, että meillä on nyt niinku yhdessä paikassa asiat. Me jokainen tietää, missä ne on, mistä ne löytyy, ja on päästy niinku sit hallinnollisesta työstä
vähän vähemmälle ja ehkä niin kuin ollaan hivenen ketterämpiä kaiken kaikkiaan. Meillä on täällä mun lisäksi Elosta Kati Saarni, joka on ollut tämän käyttöönoton projektipäällikkönä ja edelleen kehittämisestä vastaa, että voitte kysyä kysymyksiä ja sitten mitä ei tässä ehditä kysyä, niin sitten Katilta voi myös kysellä. Kiitos. Mua hämmensi tai melkein häiritsi yksi kohta. Tuossa sulla oli se tilannekuva juttu siinä ja siinä on niitä liikennevaloja. Ja usein kun esitetään asioita ja niin kuin graafisesti yrittää välittää jotain viestiä, niin se olisi hyvä, että se olisi oikein suuntaista. Siinä oli tilannekuva, jossa aikataulukustannukset ja tuotosten laajuus oli keltaisella, eli jotain niin kuin pientä niin kuin epävarmuutta, ja kokonaisarvio oli vihreä. Joo, se on paljon mahdollista. Hyvä huomio. Joo. Disinformaatiota. Kyllä, joo. Se on paljon mahdollista, kun mä ihan otin testiprojektista ton kuvan, niin voi olla, että siinä olisi tällainen pieni laadunvarmistus pitänyt olla, että onko kokonaisuus vihreällä vai ei. Joo. Kiitos. Mitäs vielä? Nähdäänkö minä aika suuntaan? No otatko yhden kysymyksen, saat valita tuolta kahdesta kysymyksestä, ellei kellään ole mitään täällä. No toimintatavat, miten toimintatavat ovat muuttuneet? Se meidän perusprosessi ei ole ihan hirveästi muuttunut, mikä on alun perin rakennettu, mutta mun mielestä se, mikä tuosta heijastuu, on se, että kyllä niin kuin prosessissa mukana olevat ottaa paljon enemmän vastuuta siitä omasta tontista, että oli sitten projektipäällikkö tai joku muu, niin kyllä niin kuin se, että he tietävät, että no mihin nämä asiat menee, missä niitä käsitellään ja sitten on tällainen työkalu, niin kyllä se on niin kuin parantanut mun mielestä sitä niin kuin omasta työstä roolistaan niin kuin vastuun ottamista ja sitä kautta totta kai niin kuin tekemisen laatua. Minkä äkkiharppauksen toinen kyssäri tuolla salkun kehittämisessä haluaisit nähdä? Ihan täysin tämä ei ole sellainen, niin kuin, että voisi pureutua, niin kuin, että ylhäältä alaspäin näkee, niin kuin pureutuu kaikkeen, koska siellä on nyt tietysti ne niin kuin, ihan niin kuin projektitason tehtävät on jossakin toisissa järjestelmissä. Siinä nyt voisi vähän ehkä jotakin miettiä, että miten sen niin kuin tavallaan saa niin kuin sieltä koostettua sen kokonaiskuvan sitten taas niin kuin takaisinpäin. Tai niin kuin siltä näkökulmalta, että me katsotaan asioita projekteittain, mutta että sitten tässä ei oikeastaan ole sellaista, niin kuin, että kun mekin yritetään tehdä siitä resurssisuunnittelun näkökulmasta myös niin, että no missä ne henkilöt on kiinni taas sieltä niin kuin toisesta niin kuin henkilönäkökulmasta. Eli sitä vähän mietitään. Ja sitten totta kai niin kuin tämä ketterä malli, että miten kun meilläkin tehdään pääsääntöisesti ketteriä ICT-projekteja, niin miten me nivotaan sitä tänne. Ja Esa esitteli sitä yhtä toiminnallisuutta. Ehkä se siinä on pohdittavaa ja sitten tietysti vähän tällaista mittariasiaa, että etenkin ketterissä projekteissa niin on vähän haastavaa niin kuin sitten tietää, että no missä ollaan menossa. Että helppohan se on vesiputousprojektista niin kuin sanoa, että nyt on 25% valmis tai 50% valmis, mutta et sitten niin kuin ketterät tuo tähän niin kuin oman kuvionsa, että no missä mennään sisältö mielessä. Hyvä. Kiitos. Annetaan vielä aplodit. Ai siellä on vielä yksi.
Olisin kiinnostunut kuulemaan, että oletteko te miettinyt kautta, oletteko te niin kuin linkittänyt tämän portfoliohallinnan, salkunhallinnan strategian toteuttamisen seurantaan? Siis ei suoranaisesti sillä tavalla, että täältä tulisi taas sitten takaisin sitä, että no nyt näillä on saavutettu näitä ja näitä strategisia tavoitteita. Ja ei sillä tavalla, vaan se tulee lähinnä sieltä niin kuin top-down-ohjauksena, että no näitä asioita meidän pitäisi tehdä, ja niille on sitten kytketty niitä kehitysaiheita, ja näillä pyritään niitä tekemään. Se menee vähän mutkan kautta niiden meidän kärkiteemojen kautta, jotka on niin kuin strategisia kehityshankkeita sinällään, ja ne raportoi niiden etenemistä niin kuin esimerkiksi johtoryhmässä sitten, että tavallaan se ei tule täältä niin kuin salkun kautta, vaan ne tulee sitten siitä niin kuin noiden kärkiteemakehityshankkeiden kautta. Kiitos, hyvä, Jari. Kiitos. Ja seuraava